niin, nyt jatketaan taas sitten tätä juttua ja ärsyttävä kun noin kädet miehet on Basecamin päälle edelleen Roman CD Armor kappaleena. Älkää välittäkö mun lausumisesta, koska mä oon tosi huono lausumaan. Tiedätte kyllä varmaan ainakin viime videoista. Mutta nyt kun mä saan kunnon musiikkia, niin näin mä teen, kun mä oon harjoitellut editoimista noin viikkoa varmaan muutaman päivän. On oppinut hyvin sen ja no näin. Sitten vois ihan kunnolla tehdä niinku intro, se video minkä mä kuvaan. Ja sitten myös niinku viime videosta pätkä tietysti. Sitten silleen kun niin tähän loppuun ja intro. Aha. No onneksi meillä on vielä. Mä taatan tehdä tästä pian, nyt tiedän vaan 2 tällaista pätkää. Huomenna saatan pelata lisää, katsotaan. Nyt ottiin tää pikan sen peliseksiä tähän, kun on tunti aikaa ennen kuin mä lähden paloasemalle nuorisotoimintaa juttuun, niin siksi ajattelin tietää sen nopean jutun. Koska kyllä mä mielestäni, että tarpeeksi nopea on editoina XD. Tuosta mun näissä veiskavista ei näy paljon mitään muutakaan. Oh no! Missä niin täällä? Mä en saanut jo 1 tähden. Mutta siksi mä en tee enemmän kuin 5 minuutin pituisia videoita. Koska siinä mä en voi editoida niitä. Sinne on vaan liian pitkiä. Joten mun on pakko tehdä tälleen. Anteeksi. Mun pitää joskus ostaa se koko versio. Mutta siitä pahoittelut on kyllä kertoa ton jutun kyllä vielä sitä jo. Saatan kesällä ostaa ton koko jutun tai jotain. En vielä voi ostaa sitä, joten pahoittelut siitä, mutta tosiaan tänään tulee sen mun kaverin kanssa video, kun tullaan sieltä nuorisotoiminnasta, paloaseman nuorisotoiminnasta. Ja Vihmahlia. En tiedä, mut no niin. Mut keskiviikkoa se Slender-homma. Ja mä en todellakaan tykkää siitä hommelista. Se on mulle liian pelottava. Mut sovittua ei enää peruuta jotain. Vaikka rip korvat tai muut. Mä katsoin hetkesti jotain Slender-musiikkia. Ai vitsi. Otas vielä joku nopea kappale. Itse asiassa mä menen tästä pois. Ja käännetään tabletti. Slow down. Pahoittelut tuosta mainosjutusta tai aiemman jutusta. Ja mä tuun erittäin lähelle. Missä mun veis kävi? Erittäin lähelle minun veis kävi. Ai vitsi. Mutta pelataankohan me vielä? Ei pelata mitään. Joten mun kannalta se mä teen tähän nopean pikkuvideon tähän. Tai nopeat pikkuvideot tähän, mutta nähdään vielä vähän ajan päästä. Se olisi mun kannalta. Heippa hei!